Mitä jääkiekko merkitsee? Se on hyvin henkilökohtainen kysymys, jolla monella on aika erilaiset näkökulmat. Suurimman osan, hyvin suuren osan, keskimäärin lähes 98% tämän videon katsojista ovat suomalaisia ja sitä kautta tuntevat pelin hyvin juuri nimenomaan suomalaisesta näkökulmasta. Suomessa lätkä on seuratuin kaikista urheilulajeista. Ja vaikka kyseessä olen joukkuelaji, niin silti usein, yllättävän usein peliä katsotaan, markkinoidaan yksilöiden ja nimenomaan niin sanottujen tähtipelaajien avulla. Olennaisena osana lätkään sen lisäksi, että jotkun joukkueet on parempia kuin toiset, niin kuuluu se, onneksi kuitenkaan ei ihan niin tärkeänä kuin se joukkueiden paremmuus, mutta kuitenkin jotkut pelaajat ovat myös parempia niin sanotusti kuin toiset. Mutta miten sitä mitataan? Miten sitä edes voisi? On loppujen lopuksi aika helppoa lähteä vertailemaan sitä, että kuka on paras vaikkapa just tällä kyseisellä hetkellä, kyseisellä sekunnilla, joka meni jo. Mutta verrattuna siihen, kuinka vaikeaa on lähteä vertailemaan kaikkia pelaajia ikinä. Kansalaisuudesta, liigasta tai ajasta riippumatta. Ja sitä lähdetään tutkimaan. Remo täällä, ja tämä video on omistettu suurimmille jääkiekkolegendoille, jotka ikinä ovat jäälle astuneet. Mä tässä ihan videon alussa puhuin siitä niin sanotusta paremmuudesta, mutta otetaan vähän taaksepäin. Kun johdatellaan aiheeseen sen kautta, että te olette saattanut tulla joskus vastaan tämmöstä listausta, kun te haki Newsin luettelu 100 parhaasta NHL-pelaajasta. Näin ainakin Wikipedia sanoo. Tehaki News jääkiekkolehti julkaisi 98 seuraavan luettelun 100 parhaasta NHL-pelaajasta kautta aikojen. Parhaasta. Mut se miten se julkaistiin alun perin englanninkielisenä, niin otsikkohan kuuluu, että Top 100 Greatest Hockey Players of All Time. Ja tämä sana, greatest, ei tarkoita paremmuutta. Lähin vastine suomen kielelle sillä on, että suurin. Ja sitähän tää meinaakin. Suurimmat legendat. Mut miten se eroaa siitä niin sanotusta parhaudesta? Best does not equal greatest. Tää niin sanottu suuruus on ennemmin sekoitus. Se on sekoitus sekä parhautta että legendaarisuutta. Jos mä olisin nää pelaajat valinnut, joita tulen esittelemään tässä, niin ihan vaan sen perusteella, että kuka on parempi loppujen lopuksi kuin joku toinen, niin tässä videossa on olisi ollut semmosia jätkiä kuin Ryan Trottier, Petter Forsberg, Sergei Fedorov, Sidney Crosby, Steve Yzerman. Mut ei. Nyt puhutaan suuruudesta. Ja kun puhutaan siitä, niin se, että miten hyvä oli, miten hyvät ominaisuudet oli pelaajana, niin se ei ole tärkeintä. Tärkeintä on se, minkälaisen uran ne pelaajat kokonaisuudessaan pelas. Mitä palkintoja, mitä mestaruuksia ne voitti. Miten hyvät niitten tilastot oli. Ja sitten, että mikä niitten vaikutus oli peliin. Niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Ja sitä toi lista kuvastaa, ja mun mielestä se on vähän outdated niin sanotusti. Sitä on päivitetty moneen kertaan ja aika moni on sitä yrittänyt päivitellä. Mutta yksimielisyydestä ei ole mitään tietoa. Mä esittelen mun oman mielipiteeni seuraavien pelaajien muodossa, josta siis aloitetaan listaukset ihan tässä näin. Joten jos mä saisin rakentaa joukkueen, jossa pelaajat valittaisiin just nimenomaan suuruutensa perusteella, kaikkiin ketjuihin, kaikkiin pelipaikkoihin järjestyksessään, 12 hyökkääjää, 6 pakkia ja 2 maalivahtia, millaiselta se joukkue näyttäisi, niin mun kirjoissa se näyttäisi seuraavalta. Ykkösviisikossa. Mario Lemieux, Wayne Gretzky, Gordie Howe, Bobby Orr, Eddie Shore. Kakkosessa. Bobby Hall, Jean Beliveau, Maurice Richard, Doug Harvey ja Raymond Bourque. Kolmosessa. Stanislav Mikita, Howie Morantz, Gilles Fleur, Niklas Lidström, Denny Potvin. Nelosessa. Mark Messier, Phil Esposito, Mike Bossy. Ja maalivahteina Patrick Roy ja Jacques Plante. Ja jos paperilla vähän lisätään sitä porukkaa ja selvennetään, että ketkä todella on siellä kärjessä, niin sitä ennen on katsottava niin sanotut aikajanarajoitukset. Miltä aikajanolta kyseiset pelaajat oli tiettynä ajankohtana
Ja nyt ihan selvennykseksi mä jaottelin tähän videoon näihin luokituksiin NHL:n aikajanan 5 osaan helposti ymmärrettäviksi, jotka on Historical, Original Six, Expansion Era, Premoderni, Modern. Jos katsotte Wikipediaa, niin toi Expansion Era ja Premodern on luokiteltu samaan silleen, että niin, mutta eihän sillä ajalla mikään niin kuin mitään expansionia tapahtunut oikeasti tuolla sitten 79-91, että niin, ja moderna aikakausi, niin se tulee päätökseen ensi kauden jälkeen. Siis tältä kaikki nyt näyttää, kun NHL saa taas uuden laajennusjoukkueen Las Vegasiin. Niillä on siis nuo kirjailuhenteet, jossa tietää, että miltä aikakaudelta jokainen noista pelaajista on, mitä näkyy seuraavissa listoissa. Tämähän on loppujen lopuksi itse asiassa yllättävän raaka versio. Itse mä luokittelen yleensä vähän monimutkaisemmin yhteensä 9 eri aikakaudella, mutta eipä siitä sen enempää. Oikeastaan nykymuotoisen jääkiekohistorian voisi sanoa alkaneen siitä, kun vuonna 1910 siirryttiin 2-30 minuutin erästä 3-20 minuutin erään. Mutta jos hyökkäistä ekaksi katsotaan, niin järjestys oli juuri seuraavanlainen. Totta kai siihen voidaan liittää muutamia kunniomainintoja kolmen kentällisen verran seuraavassa diassa. Puolustajille ja maalivahteille listahan näytti tuollaiselta ihan niin kuin numeraalisesti. Mutta voihan niillekin laittaa kunniamainintoja. Puolustajille 6 kappaletta seuraavassa, sekä maalivahdeille 5 kappaletta seuraavassa. Jota nyt heti herää kysymys, miten ihmeessä mä pystyn vertailemaan pelaajia jostain 20-30-luvulta, 40-luvulta, siihen mitä on nykyään. Pelihän on ihan erilaista. Miten mä tän selitän? Mä kysynkin teiltä kysymyksen, ennen kuin mä alan selittelemään. Mitä luulette, että jos otettais kuka tahansa pelaaja, sanotaanko joku liigan paras pelaaja, jostain vuosikymmenten takaa, otettais se näin, napattais se ilman tekemättä sille yhtään mitään, ja pistettäis se johonkin nykypäivän peliin. Mitä tapahtuisi? Pärjäisikö se? Olisiko se ihan hukassa? Vai pitäisikö se tasonsa? Mitä mieltä te ootte? Mun mielestä, jos näin tehtäis, niin ei todellakaan pärjäisi. Jos se vaan otettais sieltä noin pelaaja jostain 70-luvultakin, 80-luvultakin vielä, 90-luvun alustakin vielä. Ei mihinkään. Siis jos sille ei tehtäisi mitään. Ei annettaisi edes uusia varusteita. Jos annettaisi heti uudet varusteet, siinä jopa rantuisi paljon, kuulkaas. Mutta yleisesti se, mitä ei tosta noin vaan voisi siinä tapauksessa ottaa kiinni, on ne kaikki ammattilaisurheilun rutiinit, mitkä nykyään kuuluu olennaisena osana lajiin. Varsinkin mitä korkeammalle mennään. NHL:ssä just nimenomaan. Ja sitten jos pelkästään verrattaisi jotain peliä jostain 60-luvulta, verrattaisi sitä nykypäivää, jos katsotaan jotain vanhoja klippejä tästä, niin hyvin totutut argumentit tässä olisi vastaavasti seuraavat, esimerkiksi, että peli on niin hidasta. Ei ne osaa luistella. Tää on niin sekavaa. Kaikki noitten vedot on jotain ihan lörtsyjä, jotka menee jäitä pitkin ja 5 metriä ohi maalista. Ja kattokaa nyt noita maalivahteja. Siis ihan kankeita imureita kaikki, ne saa mitään kiinni. Että näin. Totuus on, että ei näitä pelaajia kaukaisten aikojen takaa, vaan voi lähteä yksinkertaisesti vertailemaan modernin ajan pelaajien kanssa. Olosuhteet oli vaan niin erilaiset. Vaan se, miten mä oon pystynyt kasaamaan näiden pelaajien ominaisuudet, nämä pelaajakortit näille seuraaville legendoille, niin on vaan ollut kattoen sitä, että kuinka hyviä ne oli omana aikanaan. Kuinka hyviä ne oli omassa ajassaan, silloin kun ne pelas suhteessa muihin. Ja siitä tässä on kyse. Jotkut on parempia täällä kuin toiset, koska ne oli omana aikanaan suhteessa muihin niin paljon parempia kuin toiset, kun taas mitä toiset oli parempia suhteessa muihin, sitten taas toisella ajanjaksolla. Eli kaikki on kyse suhteutuksista. Suhteuttaa siihen omaan aikaansa. Ja tässä on lopputulos. Joten siinä se oikeastaan pähkinänkuoressa, mutta mä voin silti ennen noitten pelaajien esittelyjä vähän selitellä aikojen taustoja, että miksi oikeasti se saattaakin näyttää, plus se fysiikka ja plus se, että siihen aikaan ei oikein ollut harjoittelukulttuuria, niin miksi se peli näyttää niin erilaiselta kuin mitä se on nykyään. Ensinnäkin mä voin näyttää tämmösen dian, jossa näkyy, että paljonko keskimäärin yhdessä ottelussa tehtyjen maalien erot näkyy vuosikymmenien tasolla NHL:ssä. Toi musta viiva keskellä on nykypäivän taso. 5,5 maalia per peli. Se on jo pikkuhiljaa niinku peräti jopa vakiintunut siihen. Tosin viime kaudella se laski 5,4, kun tää mittari ulottui vaan vuoteen 2015. Mutta ihan sieltä lähtien jostain vuodesta 1918,
niin huomaa, että vaihteluvälit on ollut aivan järkyttävän suuria tiettynä aikoina. Siinä on yksi syy myöskin, että miksei oikeasti voi verrata niin kuin koko ajan aikaskaalan mittakaavassa. Mihin nuo erot sitten pohjautuu? Tuossa huomataan, että joo, totta kai joskus on maalin määrät käynyt paljon korkeammalla kuin mitä nykyään, mutta joskus paljon matalammallakin kuin mitä nykyään. Esimerkiksi miten toi iso muutos 1929-1930 voi olla mahdollinen? Se on ihan järkyttävä muutos niin kuin yhden kauden standardeilla. Nimittäin vielä 1929, kun maalikeskiarvo oli alle 3 per peli, tyli niin kuin futiksen luokkaa nykyään, niin silloin syöttäminen eteenpäin hyökkäysalueella oli kiellettyä. Sen kauden jälkeen eteenpäin syöttäminen sallittiin, eikä paitsioita edes ollut, joten maalimäärät siis käytännössä kolminkertaistuivat. Sitten kauden puolivälissä keksittiin paitsio, ja se oli sitten vallassa sitten sen koko seuraavan vuosikymmenen, ja sitä kautta maalimäärä 30-luvulla ei vaihtunut oikein mihinkään, vaan se enemmänkin nousi ja laski. Mutta sitten 40-luvulla toisen maailmansodan aikaa se pomppasi taas ihan järkyttävästi ja laski sitten taas maailmansodan päätyttyä. Se johtui siitä, että aika moni pelaaja lähti toiseen maailmansotaan palveluun Kanadan johonkin. Yleisimmät oli esimerkiksi ilmavoimat. Ja toi katkos, mikä tuossa näkyy tuolla oikeammalle mentäessä, sehän on NHL:n työsulku 2004-2005. Silloin poistettiin kahden viivan syöttö ja tehtiin muutamia muitakin sääntöuudistuksia, jonka perusteella maalimäärät nousi yhtäkkiä taas aika paljon. Sitten, myös miksi vertailu on aika vaikeeta, niin vakiokokoonpanon kenttäpelaajien lukumäärä NHL:ssä, ja totta kai myös maalivahtien, no yhdestä kahteen, no siinä ei paljon ollut paljon muutosta sitten, mutta muuten niin, se on vaihdellut hyvin paljon. Kun siitä virallista tietoa on lähtien vuodesta 1926, niin se miten se on muuttunut, niin se on kyllä dramaattista. Nykyäänhän niitä vakiokokoonpanon kenttäpelaajien paikkoja on jaossa NHL:ssä, melkein 550. Kun Original Six ajalla ennen 1967-68 kautta, niitä oli alle 100. Hyvin pitkälti, 20 vuottakin yli, ennen sitä vielä. Joukkueen määrä oli vähän suurempi vielä 30-luvulla, niin se oli vähän enemmän kuin sen 100. Mutta toisaalta, tos näkyy, että ton Original Six aikanakin toi on muuttunut vähän. Niin se johtuu siitä, että kenttäpelaajan lukumäärä, että kuinka paljon kenttäpelaaja sai olla käytössä joukkueella, pelissä, niin sekin on muuttunut. Ja ne kasvattaa noita eroja tuossa vielä paljon. Itse asiassa nykysysteemi, eli 18 kenttäpelaajaa käytössä, se otettiin käyttöön 1982. Sitä ennen se oli vähemmän. Esimerkiksi ensimmäisenä Original Six vuosina se oli 15. Toisaalta se, mitä tää tarkoittaa, on myös se, että pelipaikkoja oli paljon vähemmän, mutta jos ajatellaan siltä kannalta, että mites nykyään, jos on kerta 550 pelipaikkaa, niin millä ihmeen pelaajilla ne on sitten täytetty? Kun 60-50-luvulla oli alle 100, niin sehän meinas sitä, että liiga oli paljon kovatasoisempi, kun siellä oli vaan nimenomaan ne 100 parasta pelaajaa. Niin pääsy sen ajan pelaajille NHL:ään oli aika kovan tien takana. Nykyään voisi sanoa, että totta kai kilpailullisuustaso on vähän eri kuin mitä se oli silloin, mutta ihan vaan näin lukumäärältään, niin pelipaikan saaminen nykyään NHL:stä on paljon helpompaa. Sitten voisi myös suhteuttaa pelaajien fysiikkaan. Mulla ei ole kuvaajaa siitä, että mikä oli NHL:n keskipituus historia läpi. Nykyäänhän se on niinku yli jo 6'1" jo. Käytännössä 186-187 senttiä. Mutta esimerkiksi 40-luvulla, Original Six-kauden alussa, se oli 5'10", eli joku 178 senttiä. Keskimäärin pelaajat oli paljon pienempiä silloin. Ja jos te löydätte jonkun pelaajan ja katsotte, että tuohan olisi ihan hiiri nykyään. Eihän se voi mitenkään pärjätä NHL:ssä. No niinpä, siksi ei voikaan verrata. Koska se jätkä oli niinku ihan keskipitkä, niinku muihinkin nähden, siihen aikaan kun se pelasi siinä tapauksessa. Kaikki on nyt tässä kyse suhteuttamisesta. Ja sitten on myös pakko puhua niistä varusteista, aloittain luistimista. Ammoset luistimet jostain 30-luvulta näyttää ihan kapisilta suhteessa nykyisin teknologian edistysaskeliin. Ensinnäkin miettikää sitä, että paljon kun nuo oikeasti paino. Mä oon käsitellyt luistimia niinku itekin jostain niinku 70-luvulta vielä. Ja niinku ne on ainakin kolmasosan painavammat, ehkä jopa vähän enemmänkin kuin mitä nykyluistimet. Joten miten painavia ne on ollut joskus 30-luvulla? Sitten vois myös miettiä, että mikä on jäänlaatu nykyään suhteessa siihen, että millaisessa kunnossa jäätä pystyttiin pitämään joskus 30-luvulla, 40-luvulla. Tää vaikuttaa siihen, että miten nopeita ne pelaajat oli siihen aikaan.
ja nykyään huipputreenatut jätkät on vetänyt NHL:n All-Star-gameien nopein luistelukilpailussa kaiken näköisiä lukemia. Viimeisimpänä Dylan Larkinin 13,17 kentän ympäri. Mut hitaimmalla ajalla sen kisan on voittanut vuonna 1999 Petter Bondra ajalla 14,64. Ja keskimäärin se All-Star-gamein kisa on voitettu 13,9 sekunnilla. Joten siihen vastineeksi, että jotkut sanoo, että peli oli todella hidasta joskus aikoinaan, niin mitä jos mä kertoisin, että vuonna 1942 pidetyssä vastaavanlaisessa kisassa semmonen heppu kuin Sil Apps, joka on vieläkin yksi näistä suurimmista pelaajista ikinä, ei kuitenkaan ihan tälle näihin listoihin päässyt, mutta oli ihan siellä kantamilla top 30 varmaan hyökkäistä, niin heitti ajan 14,8 sekuntia. Elikkä vaan alle 20 siitä, mikä Bondran aika oli vuonna 1999. Itse asiassa siis sen aikaiset pelaajat 40-luvulla oli noinkin lähellä nykytasoa. Entä sitten mailat siihen päälle? No joo, siihen aikaanhan, jos mennään ennen vuotta 1963-62, jolloin käyrälapa keksittiin Stan Mikitan ja Bobby Hullin toimesta, niin kaikkien pelaajien mailat oli, niissä oli suorat lavat, ne oli ihan täyttä puuta. Ja paljonko nekin sitten paino suhteessa nykyaikaan? Ja siis noista maalivahtien varusteista, niistä voisi puhua tosi paljon, mutta mä en nyt siihen ala siis... En edes ala jaksaa lateilemaan niistä tarinoita, siis ne maalivahtien pahtiat, ne voi oikein hikisen pelin jälkeen siihen aikaan painaa jotain 20 kiloa. Ne nykypäivän höyhenen kevyet varusteet, siis 50-60-luvulla ne pahtiat vielä niinku imi kosteutta itteensä niin, että ne niinku paino käytännössä lisääntyi ottelun edetessä. Joten siinä oli noin alkulatelut, ja nyt voidaan käydä käsiksi näihin pelaajiin. Mä en näistä tuu puhu paljon. Sen vuoksi, koska mä nyt en ajatellut syventyä niihin ominaisuuksiin, niihin statseihin, mitä mä oon näihin laatinut. Vaan mä puhun sen olennaisimman näistä pelaajista itsessään. Ja siirryn sitten seuraavaan. Joistakin toki enemmän, joistakin vähemmän. Mut mä puhun oikeastaan aika todennäköisemmin sitä enemmän niistä, joita te siellä ette ehkä tiedä tai tunnista niin helposti kuin muita. Eli todennäköisesti mitä kauemman aikaa sitten nämä pelaajat pelas, niistä todennäköisemmin puhun niistä vaan enemmän. Joten toinen maalivahti, Jacques Plante, niin sillä on eniten Vezina-voittoja, eli NHL:n parhaimman maalivahdin palkintoja, kuin kellään muulla maalivahdilla. Vieläpä kahden pykälän erolla. 7 kappaletta. Sen lisäksi tässä oli niin hyvä muutenkin maalissa, niin se oli yksi suurimmista maalivahtien innovaattoreista ikinä. Ensinnäkin Plante oli ensimmäinen maalivahti, joka alkoi pysyvästi käyttää maskia päänsä suojana 50-luvun lopulla. Se voi kuulostaa joistakin käsittämättömältä, mutta siis ennen vuotta 1959 maalivahdilla pääosin oli tapana pelata täysin ilman minkäänlaista kasvosuojosta. Se mitä Plante käytti, niin sehän ei mitään turvallista ollut. Se vaan oikeastaan suojasi siltä, että kiekko ei tullut niin kovaa päin näköä, että se olisi murtanut jotain. Lisäksi Plante oli ensimmäinen, joka nosti kätensä ilmaan pitkän kiekon signaaliksi kenttäpelaajille ja tuomareille. Te tiedätte, että jokainen maalivahti tekee tämän, kun tulee pitkä. Ne nostaa kätensä ylös. Plante oli ensimmäinen, joka teki niin. Lisäksi Plante oli ensimmäinen, joka oli aktiivinen mailapelissä. Se oli ensimmäinen, joka tuli kiekon taakse niin kuin jatkuvasti, jos tuli rännikiekko, niin pysäyttämään sitä. Ennen sitä maalivahdit ei niinku lähtenyt vaeltelemaan yhtään mihinkään. Plante kävi aktiivisesti hakemassa kiekkoja, kun tilaa löytyi, ja jakamassa sitä avoimesti kenttäpelaajille, puolustajille. Sitten myöskin, kun kyse on maalivahdeista, niin maalivahdillahan te tiedätte, että aika helposti sattuu olemaan jotain semmoisia erikoisia tapoja, tai niillä on vaan erilainen erikoinen persoonallisuus. Niin Plontillakin oli yksi tämmönen kummallinen tapa, ja se oli kutominen. Plante tykkäsi kauheasti kutomisesta. Nämä statsit, mitä tässä näkyy, niin ne pohjautuu NHL 09 ja 10 Centennial Montreal Canadiensin legendajoukkueeseen, niin kuin aika monenkin muun, ketä tästä videosta löytyy. Universaalisesti jääkiekkohistorian suurimmaksi maalivahdiksi titulerataan Patrick Roata. Tässä se on 9-5, pelityyli perhostyyli. Edelliselle Plontilla oli seisova, sitten on myös se seka siinä päälle. Mutta jos te mietitte tässä, että tää ei jälleenkään ole kyse siitä, että kuka oli oikeasti parempi kuin muut. Esimerkiksi tässä, niin
Mun mielestä ainoa maalivahti, joka pystyy pääsemään tämän 95 yläpuolelle, on Dominik Hasek. Mut silti jos mitataan ihan suuruudessa, niin Hasek ei pärjää näille kahdelle Montrealin äijälle. Varmaan muutama muukin maalivahti saisi sen 95 sieltä, varmaankin Terry Sawchuk ihan helposti. Mutta sen yli, tuskin kukaan muu kuin Hasekki mun kirjoissa ainakaan pääsisi. Joten Patrick Roy, hänellä on eniten Conn Smythe-voittoja, elikkä pudotuspelien MVP-palkintoja kuin kenelläkään muulla. 3 kappaletta. Patrick Roylla oli aivan erilainen torjuntatyyli, joka mullisti maalivahtipelin. Tai no siis, jos tässä on kyse perhostyylistä nimenomaan, niin joo. Aiemmin Glenn Hall ja Tony Esposito oli kyllä pelannut vastaavan, sanotaanko nyt aika vastaavanlaisella tyylillä. Niin vasta Roylan tultua kuvioihin, niin se alkoi oikeasti muuttaa lopullisesti kaikkien kohdalla sitä, että miten maalivahdit pelais. Lisäksi Roy tunnettiin siitä, että se kikkaili varusteiden kanssa. Aloittaa sen trendin, mikä nykyään on johtanut siihen, että NHL jatkuvasti joutuu puuttumaan maalivahtien varusteisiin. Vähän pienentää niitä, että ne ei tekisi niin hyvää tulosta, saisi niin hyvää torjuntaprosenttia tai vastaavaa. Koska Roy käytti sääntökirjossa olevia aukkoja aika säälimättä hyväkseen. Aika silleen samalla tavalla kuin Tony Espositokin myös. Niiden kahden kohdalla aika paljon vastaavalaisuuksia. Lisäksi myös pitää mainita se, että myös Roylla oli näitä omia tapojaan, kuten se, että ei ikinä astu viivojen päälle, mitä kentällä on. Se tuo huonoa onnea. Tai sitten, että Roy on varmaan aktiivi, tai no siis ammattipelaajista, jotka on pelannut varmaan laajin keräilykorttien sarja. Ja myös nämä statsit, mitä tässä näkyy, niin ne on peräisin sieltä NHL 90 Montrealin Centennial-joukkueesta. Lisäksi hän Roy oli legendana NHL 12, sekä myös uudestaan 15 ja 16. Mutta tämä mun oma versio on päivitetty ennemmin vastaamaan NHL 16 niin kuin yleistä maalivahtien tasoa, samoin kuin Blount ja samoin kuin nämä kaikki muutkin pelaajat tässä videossa. Enää mä en vaan tyytynyt kopioimaan niitä statsia, mitä olisi ollut NHL 12 tai 09 näille maalivahdeille. Niin kuin mä tein vielä viime vuonna legendavideon elosessa, just näille kolmelle maalivahdille. Siitä, kun Ken Dryden oli vielä se kolmas. Joten seuraavaksi puolustajin ja kuudenneksi suurimpana puolustajana sanoisin näin, on Denny Potvin. Dennis Potvin oli hyvä kaikessa, mutta nimenomaan huippu taklaamisessa. Kyseessä on yksi kaikkien aikojen täydellisimmistä pelaajista. Tämän kortin statsit on oma tekemiä, tosin mä oon kehitellyt niitä pitkän aikaa. Jo NHL 12 lähtien mä tein tän ekan kerran mun versiona. Sen lisäksi jälkeen vielä 13, 14, 15 ja nyt 16, kun mä uskon jo sen olevan hyvin tarkka kuvaus. Viidenneksi suurimpana puolustajana Niklas Lidström. Hänet tunnettiin siitä näin, mitä ekana tulee mieleen, että pelasi historian parasta sijoittumispeliä. Ja lähtökohtaisesti on suurin pelaaja modernin NHL:n ajalta tähän mennessä. Niin tällä nyt oikeastaan tarkoittaa just nimenomaan 2000-lukua. Niin kuin nähtiin tuossa mun tekemässä sarjassa 2000-luvun NHL-legendoja. Vielä ihmeellisempää tästä Lidströmistä tekee se, että itse asiassa kyseessään on ainoa ei-kanadalainen näistä kaikista ruotsalaisena. Kaikki muut on kanadalaisia. Ja tää Lidströmin statsit on näytetty siis aikaisemmin siinä Ruotsi-legendavideossa jo nytten. Mä en oo tehnyt tän legendarina monta kertaa aikaisemmin. Nää statsit pohjautuu NHL 15 ja 16 legendoihin hyvin löysästi. Vaan ennemminkin siihen, mitä se oli vanhoissa NR:issä NHL 2002-08, kun mulla oli ne listattuna ylös. Toki se pelasit sen jälkeenkin, mut niistä pääosin. Puolustajista neljäntenä. Ray Bourque. Ray Bourquella on puolustajista eniten All-Star-valintoja, 13 kappaletta. Ray Bourque oli yli 2 vuosikymmentä liigan eliitissä. Se kuvastaa sitä, että se oli eliitissä pitkään. Ja sitten loppujen lopuksi, vaikka se oli yli 2 vuosikymmentä liigan eliitissä, niin kenenkään muun pelaajan ura ei ole päättynyt yhtä tunteikkaasti kuin Ray Bourque. Nää statsit pohjautuu pääosin NHL 12 legendaan ja sitten siihen päivitettyyn NHL 15 legendaan. Olisi myös NHL 16. Kolmanneksi suurimpana puolustajana Doug Harvey. Ja nyt mennään jo vähän niinkin pitkälle kuin niinku Original Six-aikaan. Niinku Plontinkin kanssa. Ja kun kyseessä on Original Six-pakki, niin vertailu käy jo hieman hankalaksi. Mutta paljon silti tiedetään. Doug Harvey voitti 7 Norrista liigan parhaana puolustajana. Se on toiseksi eniten Bobby Orrin jälkeen. Tosi Lidströmilläkin on 7. Doug Harvey on jääkiekon historian paras pelirytmittäjä. Harvey mullisti kiekollisen puolustajan roolin. Ennen näkemättömällä suunnanmuutospelillä 50-luvun Canadiensissa, joka hyvin mahdollisesti saattaa olla dominoivin joukkue jääkiekon historiassa. Mä voin kertoa teille kuinka ylivoimainen. Ennen vuotta 1956, kun joku sai jäähyn, niin kuin tavallisesti 2-minuuttisen,
niin se pelaaja pysyi siellä boksissa, ihan sama vaikka joukkue teki 10 maalia sen ylivoiman aikana. Mut Montrealin ylivoima oli niin ylivoimasta, 56, että silloin tehtiin se sääntömuutos, että pelaaja pääsi boksista pois, kun tuli ylivoima maali. Tää harvi legenda pohjautuu jälleen NHL 9 ja 10 Centennial Montreal Canadiensin joukkueen statseihin. Puolustajista kakkossijan kanssa, eli Eddie Shoren kanssa, joudutaan tekemään selkeästi nyt paljon enemmän selittelyä. Te ette varmaan moni ei ole siis kuullut tästä jätkästä. Se ei ollut NHL:ssä legendana, ja jätkä pelasi joskus 20-30-luvulla. Joten otetaan tähän lyhyt johdanto. Herra on puolustaja. Ja jos sen jälkeen katsotaan listaa Hart Trophy-voittajista, eli liigan MVP-voittajista, niin siellä on kärjessä, okei, 9 Gretzky, joo, 6 Hau, mutta kuka tulee seuraavana? Eddie Shorella on 4 Hart Trophya. Niitä, joilla on 3 ja 2, on jo aika paljon, mutta jos otetaan puolustajista, niin yli ykkösen ei pääse kun vaan Bobby Orr ja Eddie Shore. Orrilla niitä oli 3, eli Eddie Shorella oli enemmän Hart Trophya kuin Bobby Orrilla. Joten, vaikka Gretzkin markkinoinnit muistetaan, Los Angelesin kautta laajensi peliä Yhdysvalloissa, pelin tunnettavuutta, suosiota, niin itse asiassa Shore alun pelin pisti NHL:n suuren liigojen joukkoon. Shoren ällistyttävä viihdepaketti 20-luvun lopussa oli se, mikä sementoi jääkiekon pysyvästi myös Yhdysvaltojen karttoille. Koska kun 20-luvun puolivälissä liiga päätti laajentua Yhdysvaltoihin, alun perin kaikki NHL-joukkueet oli kanadalaisia, niin yritystä pidettiin vähän toiveikkaana, mutta ei läheskään satavarmana menestyksenä. Projekti onnistui juuri tällaisten tähtipelaajan kuin Eddie Shoren ansiosta. Jos puhutaan jotain muuta perintöä, minkä Shore antoi, niin voidaan sanoa, että All-Star-peli on sellainen. Ilman Shorea sitä ei olisi olemassakaan, vaikka se lähti liikkeelle vähän surullisella nuotilla, niin silti se on siellä. Jotenka pelaajana Eddie Shore oli omana aikanaan muihin nähden ylivoimainen ilmestys. Shore ei voi yksinkertaisesti selittää samanaikaisesti liigan taitavin että kovin pelaaja. Sitä kuvastaa se, että Shorella on yhä hallussaan NHL-ennätys. 5 tappelua samassa pelissä. Se ei enää olisi edes mahdollista nykyään, kun nykyäänhän pelaajat lentää suihkuun 3 tappelun jälkeen. Kokonaisuudessaan uralta Eddie Shore ansaitsi itseensä laitettavaksi 978 tikkiä. 5 murtunutta leukaa, 4 murtunutta nenää. Se oli se fyysinen aspekti. Mutta muuten, kentällä, Shore muistutti enemmän luotijunaa, mennen se huikealla nopeudella, keskeltä läpi jyräten kaikki tieltään. Vuonna 1940, 38-vuotiaana, Shore pelasi NHL:ssä ja AHL:ssä samanaikaisesti 5 peliä viikossa. Miksi? Koska se omisti sen AHL-joukkueen. Joten tarinoita riittää. Itse asiassa niitä tarinoita on niin paljon just kerrottavana semmosia, mitä te ette varmaan oo kuullut, että siinä menisi aikaa. Joten sen välttämiseksi kannattaa mahdollisimman nopeasti siirtyä siihen viimeiseen puolustajaan, joka oli oikeastaan enemmän tai vähemmän itsestäänselvyys. Ja kun kyseessä on Bobby Orr, niin sitä tulee vaan miettineeksi, että mitäköhän tästä herrasta ei olisi vielä sanottu. Mut näin yhteenvedettynä, Bobby Orr on jääkiekkohistorian täydellisin pelaaja. Ikinä. Orrin peli oli niin häikäisevää, että valmentajat heitti nopeasti romukoppaan viimeiset 50 vuotta vallassa olleet pelikirjat siitä, että mikä oli puolustajan rooli joukkueessa. Näin mullistaen pelin täysin, Orrin tullessa liigaan NHL ei ollut edes nähnyt hyökkäjien osalta taidoiltaan mitään vastaavaa. Joten siirrytään hyökkäjiin. Aloitetaan sieltä 12. Michel Bossy, eli Mike Bossy. Bossy on suurin puhdas sniperi NHL-historiassa. Mutta tässä kun näkyy 9-3 veto, niin voitte kyseenalaistaa, että mitä ihmettä. Mutta jälleen, se on siellä, koska loppujen lopuksi Bossy voitti NHL-maalipörssin niin sanotusti vain 2 kertaa. Vaikka se veto oli loppujen lopuksi aika laadukas, niin tässä kohtaa mä katon sitä, että kuinka hyvä se oli suhteessa muihin sillä ajalla. Muistakaa, maalimäärät oli korkealla, ei 68 maalia loppujen lopuksi ollut niin paljon siihen aikaan. Vaikka se veto loppujen lopuksi oli aika laadukas, niin mä en nyt katso sitä tässä niin tarkkaan. Mä katson sitä, että mitä se teki sillä vedolla. Ei sitä, että miten oikeasti teknisesti laadukas Bossy laukaus oli. Mut se, että on saanut tommosen tittelin
niin kertoo siitä, että legendaarisuutta sieltä taustalta löytyy. Totta kai maalipörssien voittoja löytyy vielä pudotuspeleistä. 3 kappaletta siihen päälle. Legendana bossi on ollut NHL 15 ja 16, ja jälleen nämä statsit pohjautuu löyhästi niihin, mutta ei läheskään täysin. Ja piti muistaa sanoa se, että Shore sekä Orr oli molemmat mun täysin itse oma tekemiä. Mut mä niitäkin oon vuosia kehitellyt, kuten näitä kaikkia muitakin. Itse asiassa joka ikisen näistä pelaajista mä oon tehnyt jo NHL 12 legendana. Tehnyt ne joka vuosi NHL 13, 14, 15 ja nyt 16. Ja joka vuosihan ne on tarkentunut sitä mukaan, kun tietomäärä on kasvanut. Tuntemus näihin statistiikkoihin on lisääntynyt. Niin tässä vaiheessa kun mennään, niin ne alkaa olla aika tarkkoja. Siellä 11 Mark Messier. Esiteltiin jo 2000-luvun NHL-legenda videossa. Kyseessä on ainoa pelaaja, joka on johdattanut 2 eri seuraa mestaruuteen sieltä kapteenin tontilta. Edmontonissa ja New York Rangersissa. Messierillä on statseissään pienimmät vaihteluvälit tämän videon pelaajista. Ja perustan tälle maan kaavailun vanhoista äänäreistä. Seuraavana Phil Esposito. Phil Esposito voitti urallaan runkosarjan pistepörssi 5 kertaa ja playoffien 3 kertaa. Lisäksi runkosarjan maalipörssin 6 kertaa putkeen. Vaikkakin hidas, niin Espo oli yksi liigan vahvimmista pelaajista. Ja myös aloitusspesialisti. Phil Esposito on NHL-historian paras maalin eduspelaaja. Jotkut voi sanoa, että ne maalit, mitä Esposito teki, oli NSPM, paskamaaleja. Että itse ominaisuuksiltaan verrattuna bossin laukominen oli parempaa. Mutta mä teen nää statsit siten, miten tämän pelin pelisimulointijärjestelmä antaa myöten. 9. Stan Mikita. Stan Mikita toteutti NHL:n historian suurimman pelityylin muutoksen, vaihtaen parissa vuodessa jäähypörssin top 10 vakiopaikan 2 peräkkäiseksi herrasmiespelaajan palkinnon pokkaajaksi. Original Six-ajan ultimaalinen pelirakentaja voitti 4 kertaa liigan pistepörssin. Olisi todennäköisesti voittanut pudotuspelien MVP-palkinnon 61, kun Chicago voitti Cupin edellisen kerran ennen 2010-luvun dynastiaa. Mikitan innovatiivisuus jääkiekkoon tuntuu tänä päivänäkin, koska hän vahingossa keksi käyrän lavan 60-luvun alussa. Kyseessä on jälleen täysin oma tekemät statsit, kuten Espositokin kanssa. Seuraavaksi jälleen kunnon niin sanottu old timer, kun vuoro on Howie Morantz. Suhteutettuna mihin tahansa aikakaudelle, nopeudessaan suhteessa muihin pelaajiin ei ole ylivoimaisempaa pelaajaa kuin Howard Morantz. Morantz meni keskeltä koko puolustuksen läpi, ja jos ei pelkkä nopeus riittänyt, niin Morantz käytti ennen näkemättömiä harhautuksia hyväkseen päästäkseen maalintekopaikkoihin. Kyseessä oli aikansa offensiivisesti viihdyttävin pelaaja, mutta se ei vaan loppunut siihen, ei. Morantz oli aikalaistensa mielestä yksi liigan parhaista karvaista. Pohjautuu NHL 9 ja 10 Centennial Canadiens joukkueeseen. Kuten myös seuraava herra, Guy Lafleur. Lafleurin ennennäkemätön tyylikkyys teki hänen jokaisesta maalista elämyksen. Huikean nopeuden ja taidon oman Lafleur voitti 3 kertaa putkeen sekä runkosarjan että pudotuspelien pistepörssit 70-luvun lopulla. Niin sanotussa 2 kärkiketjussa. Ensimmäisenä vasemmassa laidassa historian suurin vasen laitahyökkääjä aika selvästi. Bobby Hull. Kukaan ei ole tähän päivään voittanut NHL-runkosarjan maalipörssiä useammin kuin Hull. 7 kertaa. Vielä 3 kertaa playoffeissa siihen päälle. Hull oli jääkiekon Original Six-ajan myyntipoju Hollywood-hymyllä ja karismalla. Lisäksi hän oli aikansa viihdyttävin pelaaja, omaten liigan kovimman vedon sekä ranteella että lämärillä ja myös ollen liigan nopein pelaaja. Ja myös yksi vahvimmista. Jos puhutaan niistä pelin markkinoinnista, niin se oli alunperin Shore, joka sai pelin pysyvästi alunperin Yhdysvaltoihin. Sitten tuli Hall, joka auttoi liigaa laajentumaan ensimmäisen kerran. Sen lisäksi se auttoi nostattamaan pelaajien palkkoja tekemällä ensimmäisen 1 000 000 sopimuksen. Ja sitten myöhemmin 80-luvun lopusta lähtien, kun Gretzky treidattiin Losiin, niin siitä lähti pelin leviäminen myös länsirannikolle. Mutta top 5. 5. keskushyökkääjä Jean Beliveau. Original Six-ajan täydellisin sentteri voitti nimenomaan kapteenina
Stanley Cupin 5 kertaa. Ja se on enemmän kuin keltään muuta. Beliveau niin luistelultaan kuin kiekollisesti oli yksi historian taitavimmista pelaajista. Ja sitä sen legendaarisuutta, mikä sen nostattaa hyökkäistä peräti top 5, niin se on loppujen lopuksi aika vaikea pukea sanoiksi. Siis mikä todella kuvastaisi sen legendaarisuutta. Sanotaan vaikka niin, että hänen muihin positiivisesti vaikuttava karisma tekee hänestä liigan historian parhaimman kapteeni. 4. Maurice Richard. Vaikka lähtökohtaisesti pelaajana Richard oli kaukana täydellisestä, niin Richardin perintö on vertaansa vailla. 5-kertainen maalipörssin voittaja nostatti ensimmäisen kerran jääkiekon uskonnollisiin mittoihin Montrealissa. NHL antaa vuosittain maalipörssin voittajalle Maurice Rocket Richard -palkinnon. Kukaan muu kiekkoilija ei ole saanut valtiollisia hautajaisia kuin Maurice Richard, koska kukaan muu kiekkoilija ei ole merkinyt niin paljon niin monelle ihmiselle kuin mitä Richard. Ja siksi se on näin korkealla. Asian ymmärtämiseen pitää oikeasti nyt tehdä taustatietoa, koska mä en sitä tässä vaan yksinkertaisesti ehdi. Tai välttämättä edes pysty selittämään. Sama koskee aika montaa muutakin näistä pelaajista, mutta etenkin Richardia. Joten top 3 Mario Lemieux. Ja no, mitäs tästäkään sitten ei olisi taaskaan sanottu. Mario Lemieux oli kiekkohistorian suurin talentti. Ja vielä ihmeellisemmän koko asiasta tekee se, että Lemieux edes teki ammattilaispelaajan uran selkärangalla, jolle sen piti olla käytännössä mahdotonta. Joten kun ollaan jo hyökkäijän top 3 ja puhutaan modernin ajan NHL-legendoista, kuten Lemieux on yksi näistä viimeisimmistä, lopetti uransa niinku vasta 10 vuotta sitten, niin tarinoita riittää siellä loputtomiin. Niitä on kerrottu, niitä tiedätte. Jopa YouTubestakin löytyy loistavia dokumentteja, mitkä kestää sen 1,5 tunnista 2 tuntiin, enemmänkin. Kattokaa ne ennemmin, koska onneksi kun kyseessä on tämmönenkin pelaaja, joka pelasi näinkin lyhyen aikaa sitten näin koko jääkiekohistorian mittakaavassa, niin materiaalia löytyy kiitettävän paljon. Seuraavasta herrasta kuitenkin valitettavasti vähän vähemmän. Gordie Howe. Mun ei tarvi lähteä tarinoimaan Gordon Howesta tuntitolkulla, mutta näin ydinpointteina. Se, että herran universaali lempinimi on Mr. Hockey, niin se kertoo oleellisen. Eikä siinäkään mitään, että Howe oli huipulla maailman täydellisin pelaaja. Tässä vaan sattuu olemaan siten, että Howen niin sanottu huippu kesti lähes 20 vuotta. Te näitte viime kesäkuussa, että miten maailma reagoi hänen poismenoon. Mä itse en ollut todistanut jääkiekkoilijan kohdalla mitään vastaavaa vastaanottoa. Ja viimeisenä, 1, myöskin jopa yllättävän itsestään selvästi Wayne Gretzky. Ja tästä herrasta ei ole mitään sanottavaa jäljellä. Tai no, niin, silleen niinku uutta. Gretzky on suurin legenda jääkiekon historiassa, koska kukaan muu ei ole missään lajissa dominoinut niin valtavalla marginaalilla suhteessa muihin kuin Wayne Gretzky. Lisäksi Gretzky on jääkiekon historian suuri roolimalli. Ja ei vain tunnistettavin lätkäpelaaja, vaan yksi tunnistettavimmista urheilijoista ikinä. Gretzky auttoi jääkiekon sanoman ilolähettiläänä valtavasti pelin suosion laajenemista USA länsirannikolla. Kattokaas vaikka tätä diaa. 1990 länsirallikolla, tai siis koko tuolla alueella, oli tasan 1 NHL-joukkue, Los Angeles Kings. Mut yhtäkkiä, 10 vuotta myöhemmin lukumäärä oli jo 6. 6-kertaistunut. Ja nythän on tulossa vielä uusi joukkue Las Vegasiin. Tämä on Gretzkin perintö. Ja loppujen lopuksi vaan pieni osa siitä. Miettikää niitä kaikki ennätyksiä, jotka on Gretzkin hallussa. Ja totta kai me voidaan alkaa jossittelemaan. Varmaankin tämän videon kommenteissa tullaan sitä tekemään vähäsen. Siitä jos-sanasta. Mikä koskee etenkin semmosia herroja kuin Mario Lemieux ja Bobby Orr. Ja sitten vielä vähemmässä määrin myös Mike Bossio. Että mitä ne olisi saanut tehtyä ilman loukkaantumisia. Ja kyllä se mun ennustus on se, että Lemieux olisi rikkonut ainakin yli puolet Gretzkin kaikista ennätyksistä, jos se olisi saanut pelata yhtä loukkaantumisvapaan uraan kuin Gretzky. Mutta Gretzky pelasi oikeastaan siis todella loukkaantumisvapaan uran. Mutta tää jossittelu, niin sekin voisi taas jatkua loputtomiin, jos mä niin haluaisin, jos mä niin jaksaisin puhua. Mutta tässä vaiheessa, 3:30 yöllä, mä lopetan tän videon viimeisenä legendavideona NHL 16. Ja ehkä viimeisenä legendavideona hyvin, hyvin pitkään aikaan.
Ei tiedä, mutta nyt ei ole mitään muita suunnitelmia kuin NH17. Ja te tiedätte, mitä se meinaa. Näiden pelaajien tekeminen, laatiminen, se miten tarkasti mä koitin hahmotella nämä statsit vastaamaan realistisuutta siitä, että miten hyviä ne oli omana aikanaan suhteessa muihin, niin se vei sitä aikaa. Ja tässä oli lopputulos. Tää video oli kuvattu 1,5 kuukautta sitten, kun mitä tää tulee nyt ulos. Mutta silti, tulipahan tääkin tehtyä. Mä olin halunnut tehdä tätä videota aika kauan. Oikeastaan siitä jo lähtien, kun NHL15 tuli. Eli siitä on melkein 2 vuotta. Ja lopulta mä sain tehtyä sen. Tää on samantapainen sen suhteessa myös sitten tähän Neuvostoliiton legendavideoon. Sitäkin mä olin halunnut tehdä tosi pitkään. Mutta motivaatio tai aika ei ollut riittänyt, kun vasta nyt myös tämänkin tekemiseen. Jotenkin myös tuntuu, että kun mä oon tehnyt tämän videon, mikä on kaiken kattava, kattaa kaikista legendaarisimmat pelaajat kaikista legendoista, kun tää on ollessa se ultimaalinen legendavideo, niin mitä on enää jäljellä? Musta tuntuu, että mä oon nyt antanut jo lähes kaikkeni. Joten se siitä tältä erää, näkemiin, ja viikon päästä NHL 17. Ja näin, loppas.